Perjantai-illan kamppailu päättyi Lukon voittoon lukemin 5-0. HPK:n päävalmentaja Mikko Manner, kommentit ottelusta. No nyt pitää kyllä nostaa kotijoukkueelle hattua, että tällä kertaa niin oli kyllä erinomaisia, että kamppaili, liikku, syötti, pelasi niin kuin todella niin kuin pelinopeita, hyvää niin kuin viisikkopeliä ja sitten me ei päästy kiekkoon itse ollenkaan käsiksi ja sitten meillä oli vähän liian hajanaista se puolustaminenkin, mutta me oltiin niin kuin koko ajan jäljessä tänään ja tämä oli nyt ensimmäinen kerta, kun näissä peleissä, missä itse on saanut kunnian olla mukana, niin vastustaja oli selkeästi parempi. Mutta tämmöisiä välillä tulee ja tietysti se joukkue helposti ajautuu semmoiseen pieneen tiedäkö kipsitilanteeseen siinä, kun halu on kova ja sitten huomaa, että nyt niin kuin kaveri tulee lujaa ja hallitsee peliä ja sitten kun saat itse kiekkoon, niin koko ajan pikkusen kiire, mutta kolmanteen erään saatiin parannettua peli, yksi harmittava maali ja saatiin hyvää oppia siitä, että sitten kun vastustaja hallitsee kiekkoa, niin sitten pitää pystyä malttaa vähän puolustaa, pitää pelata vähän trappia enemmän ja sitä kautta pitää etäisyydet vähän tiiviimpänä eikä niin kuin välimallin karvata koko ajan, vaikka kuinka haluisit mennä ja pelata aktiivisesti. Niin tänään ei pärjätty, alivoima oli ainut positiivinen asia nuoren maalivahdin niin kuin johdolla ja huomenna sitten uusi mahdollisuus, mutta välillä pitää nostaa hattua vastustajalle ja kyllä täytyy myöntää, että tänään kohdattiin erinomainen Lukko. Niin kuin sanoitkin, Lukko oli oikeastaan alusta asti edellä lähes kaikessa. Onko mitään analyysiä vielä tässä kohtaa, että mitkä on suurimmat syyt, miksei se oikein lähtenyt tänään liikkeelle? No, mahdoton on sanoa, että se lähti varmasti siitä, että heillä oli hyvä päivä tänään ja heidän vahvuudet tuli tosi hienosti esiin. Että he syötti ja liikkui kovalla vauhdilla ja meille kävi ihan päinvastoin. Me ei niinku hävittiin aloituksia ja kamppailuita, jolloin sitten taas vastustaja pääsi siihen kiekkoon, mikä on heidän niinku pelin vahvuus. Ja nopeita jätkiä, niin ne sai tänään niinku heidän nopeuden esiin. Ja sitten taas meillä alkoi semmoinen pieni tuska, sit kun tuli se toinen ja kolmas maali. Ja vähän semmoinen paniikki, että mitä tässä nyt tehdään. Ja me vähän ehkä sitten käperryttiin ja lamaannuttiin, mikä on aika inhimillistä, sit kun olet paljon hävinnyt ja halu on kumminkin kova, mutta otetaan tästä oppi vastaan ja ei synkistellä ja huomenna jatketaan taas taistelua, ettei kukaan tahallaan häviä tai tahallaan epäonnistu, että se kuuluu väillä tähän ammattiurheiluun. Niin, huomenna homma jatkuu teillä kotona peli kanssa. Mitäs tästä oikeastaan otetaan mukaan ja mitkä asiat pitää parantua? No varmaan moni asia pitää parantua, mutta huomenna on taas ihan uusi peli ja joskus se on niin hyvä, että se peli tulee nopeasti, että sä pääset heti siitä pelaamaan ja pääset kamppailemaan ja lähdetään siitä yksittäistä kaksinkamppailusta ja sitä kautta sitten parannetaan kokonaisvaltaista pelaamista. Niitä se varmaan on, että ei ole mitään yksittäistä syytä. Kiitos kommenteista, turvallista kotimatkaa. Kiitos. Lukon päävalmentaja Tomi Lämsä, onnittelut voitosta ja miten vetäsit tämän illan yhteen? No joo, tietysti paljon kiitoksia ja niin kuin Mampa tuossa sanoi, niin meillä oli tänään vahva päivä, että ihan ottelun alusta asti ja olen kyllä tosi tyytyväinen meidän esitykseen, että ne asiat oli tänään niin kuin näköisellä, minkä kanssa tässä on paljon töitä tehty ja se, että mun mielestä on pelattu hyvin tässä ihan koko syksy ja aavistuksen on tulos vielä niin kuin kiertänyt ja se on tullut siitä, että meillä on ollut vähän huolimattomuutta kiekollisessa pelissä ja välillä on vähän puolustuspeli unohtunut ja on oltu niin liian innokkaita hyökkäämään. Ja tänään niin mun mielestä kaikilla viisikolla niin, ja kaikilla pelaajilla niin semmoinen niin näki, että niin pienet asiat oli arvokkaita, että ne lähti, niin tuli esiin tuossa niin aloituksessa, me oltiin vahvoja niissä, irtokiekot, me oltiin huolellisia niissä, me oltiin niin riittävän kärsivällisiä, jaksettiin jauhaa niitä asioita ja vielä yhdessä viisikkotasolla, niin mun mielestä sitten sieltä tuli se palkinto, että oltiin kärsivällisiä ja viisaita ja työmäärä oli ihan tapissa, niin mun mielestä siinä kohti nyt tänään ansaittiin piste. Tosiaan teidän pelaaminen näytti tänään suhteellisen vapautuneelta jopa, ja maaleja tuli kaiken maailman kombinaatioiden jälkeen, niin onko näin, että pieni tauko peleistä taisi tehdä hyvä? No tietysti joo, saatiin hyvä harjoitusviikko ja käytiin asioita läpi, että me on vähän pilkottu tätä kautta jaksoihin ja meillä ensimmäinen jakso päättyi tuonne Kouvolaan ja nyt lähdettiin toiseen jaksoon ja totta kai siinä oli sitten erityislatinkin päällä, että saadaan hyvä startti tähän toiselle segmentille. Mutta että maalit ohjaa paljon,
paljon tota pelaamista ja siinä hyvät onnistumiset, niin totta kai tuo sitten drivea. Ja olen tosi ylpeä siitä, että vaikka tehtiin maaleja, niin silti oltiin riittävän nöyriä niin vastustaja peliä kohtaan. Että missään vaiheessa ei lähtenyt sellainen kaahausvaihe päälle, vaan se oli solidia alusta loppu. Huomenna teilläkin homma jatkuu Nokia-areenalla Tappara. Milläs miettein kohti huomista? No tietysti voitto tästä, niin ilmapiiri on vapautunut ja varmasti semmoinen niin halukas taas kohtaamaan seuraava vastus. Ja tässä areenassa ei ole kuin kovia vastuksia ja nyt vähän leppäillään ja palautellaan ja otetaan tästä mukaan asioita ja ruvetaan valmistautumaan kohti Tappara. Kiitoksia kommenteista. Kiitos. Hyvä elämä. Upeasti valmennettu tosiaan. Hienosti pelasit. Oli hyvä päivä.